Hei ja, tässä on. Hei ja tervetuloa Helsingin sanomien uutisraporttipodcastiin torstaina 16. päivä marraskuuta vuonna 2023. Mun nimi on Peltomäki Tuomas, kanssani ovat Vorkoski Salla ja Junkari Marko. Molemmat toimittajat Helsingin sanomissa aihepiireinä, jonka osaavat ovat tutkiva journalismi ja politiikka. No niin, hei vaan teille kaikille. Ei tullut semmoisia tullu ylistäviä. No ei tullu Anni, ei, Anni ei ole paikalla. Niin. Tämä oli tämmöinen suoraan asiaan aloitus. Ähm, sen takia pidin kiirettä tässä alkuesittelyssä, että mulla on paljon tämmöistä Englantilaiset sanoivat, että housekeeping, mä en tiedä mikä se on suomalaisissa podcast-käytännöissä, mutta tämmöisiä niin kuin toimistoasioita, konttorin hoitoa, pölyjen pyyhkimistä, ä, tota, ä, haarukoiden ja veitsien puleeraamista kiillutusrätillä. Eli pikkujoluista. Nyt ä, kiitos rakkaat ihmiset, jotka olette ilmoittautuneet sankoin joukoin myös torstain pikkujoluihin. Um, eli tässä tarjottiin teille, jotka olitte ilmoittautuneet keskiviikon pikkujouluihin ja jääneet sinne jonottamaan, niin teille tarjottiin mahdollisuutta uh, tulla sen sijaan torstaina. Valtaosalle ihmisistä tämä kävi. Siellä on vielä muutama kymmenen paikkaa jäljellä uh, ennen kuin myös torstain pikkujoulut on uh, kiinni, koska to, uh, ihmisiä on jonossa edelleen, siis satoja, joten. Tehän sillä tavalla, että te, joille on lähetetty linkki, jossa voitte vaihtaa keskiviikon jonopaikkanne osallistumislippuun torstain pikkujouluihin, niin ottakaa se tämän viikon loppuun mennessä vastaan. Maanantai-aamuna me siirretään sitten, avataan jonossa oleville ihmisille. Ilmo ilmoittautuminen nopeusjärjestyksessä, eli ää, jonossa olevat sitten maanantai aamuna, niin katsokaa sitä sähköpostilla tämä <kustella> Musta niin Kuka Tämä näytti silloin alun perin. Tämä tosi jotenkin nätistä ja loogisesti, mutta tulossa otit tämä. <kustella> Erilaisia jonotuslistoja ja sähköposteissa <kustella> ilmoituksia. Ja <kustella> tämä on oikeasti kaikki hyvin yksinkertaista. Jos sulla on linkki, jossa sanotaan, että ilmoittaudu tästä, niin ilmoittaudu siitä. Mm. Osalle ihmisistä se linkki odottaa jo nyt sähköpostissa. Käyttäkää se hyväksi, jos ette käytä sunnuntaihin mennessä, niin sitten se menee se paikka seuraavalle. Näin se on. Okei, okay, äh, tota, sitten toinen ihana ilmoitusasia Helsingin Sanomilla on uusi podcast. Äh, tämä on True Crime Podcast nimeltä Elinkautinen, äh, jota toimittaa aivan upea Uh, rikosnörtti ja harrastaja Heini Pitkänen. Tota, tää, tämä tota, podcast, siinä se idea on karmiva ja upea. Eli Heini käy läpi uh, tota, kaikki tänä vuonna vapautuvat elinkautisvangit, heidän tarinansa. Siinä käydään se itse rikos läpi. Käytännössä kaikki on murhia, koska Suomessa ei elinkautista muuten tuomita. Kaikki ne murhat käydään läpi, että mitä, uh, mitä, uh, mikä oli teko. Sitten arvioidaan se vankeusrangaistuksen aika, että miten se rangaistus siitä on suoritettu ja sitten arvioidaan ne perusteet, jolla tämä elinkautinen sitten päättyy, koska Suomessa elinkautinen ei ole elinkautinen, vaan keskimäärin 14,5 vuotta. Ja sitten näissä jaksoissa herätetään tämmöinen kysymys siitä, että, että mikä on sen teon ja rangaistuksen suhde toisiinsa. Ne ei ole millään tavalla yksinkertaisia kysymykset, joita tämä podcast käsittelee. Se, uh, no, se, on, se on tosi kiinnostava. Ensimmäinen jakso on tullut jo, löytyy kaikkialta, eli mm, me osoitteeseen hs.fi kautta elinkautinen, tai sitten jos Spotifysta tai Applasta tai muualta etsit, tai Suplasta etsit elinkautinen nimistä podcastia, niin sieltä se löytyy. Okei, tämän viikon podcastissa keskustellaan juuri päättyneestä, siis ihan 15 minuuttia sitten päättyneestä tiedotustilaisuudesta, jossa pääministeri Petteri Orpo ja sisäministeri Rantanen, jonka etunimi mulla menee just nyt hukkaan, Mari. Mari Rantanen, kertoivat, että Suomi aikoo sulkea suurimman osan isä, itärajan rajanylityspaikoista sillä tavalla, että nämä keskeiset rajan ylityspaikat etelässä pistetään säppiin helmi kuulle asti. Ja sen jälkeen ähm, rajan ylitys itärajalla tapahtuu äh, Salla, Sallan alueella Raja ja sitten siellä oli jotain tämmöisiä vähän tuntemattomampia rajan ylityspaikkoja. Eli siis käytännössä äh, 850 kilometrin päähän pohjoiseen siirtyy rajan ylitys itärajalla. Tämä on hyvin poikkeuksellista. Mm. Hyvin, uh, tota, no puhutaan siitä. Tässä on monia monia eri aspekteja, uh, jo, jotka on tosi kiinnostavia. Sen lisäksi puhutaan uh, jotenkin omituisesta uh, tapauksesta, josta kertoi Yleisradio, missä nyt jo järjestyksessään kolmas uh, tämmöinen akselerationistinen äärioikeistolainen... Mm, tota, hyvin todennäköisesti terrori oikeuteen menevä, tai ei iskuna, vaan terroritekona oikeuteen menevä asia on tullut poliisin tietoon. Tässä on kyse tästä niin kuin, tosi omituisesta saatananpalvoja tota, keissistä, missä on tämmönen, niin kuin, jotain ihme larpaamista metsässä, joku huppupäässä rituaali, Morhia suunnitteleva uusnatsishenkinen henkinen heppu on lähetellyt valepommeja ja puolue toimistolle tarkoituksenaan aiheuttaa siis tietenkin pakokauhoja paniikkia. Tämä itsestään kuulostaa silleen, että joku pipipää käynyt larppailemassa kuutamossa. OK, ei niin kuulosta niin pahalta, mutta kun ottaa huomioon, että tätä edelsi Lahden terrori tuomiot ja kankaan päässä tapahtunut tämmöinen tai paljastunut tämmöinen akselerationistinen liikehdintä, niin jotenkin huoli nousee. Ja kolmanneksi sitten puhutaan vielä presidentin, presidentti vaalitilanteesta. Puhutaan Mika Aaltolasta, josta Helsingin Sanomat sunnuntaina julkaisi erittäin mielenkiintoisen henkilökuvan, jonka oli kirjoittanut iki ihana Paavo Teittinen. sen lisäksi puhutaan lyhyesti ainakin vaalikoneesta, koska Helsingin Sanomat avasi tänään presidentin vaalikoneen, jonka minä tein, ja en ollut tyytyväinen vastauksiin. Ää, tota okei, okay, Marko, pystytkö saattaa meidät kaikki, mm, varmaan koko Suomi nyt on silmä kovana seurannut tätä Itärajan toimintaa, mutta voitko tuoda niin meidät tähän päivään? Mi mikä tiedotustilaisuus me just katsottiin? No, siis lähdetään vähän taaempaa. Itärajan yli on tullut elokuusta lähtien, kesästä lähtien on tullut niin kuin, enemmän tämmöisiä niin kuin, tota, maahanmuuttajia, joilla on niin kuin, paperit tai ei ole papereita. Ja se pointti on se, että Venäjän viranomaisilla on aika lailla sieltä jostain, niin kuin, jos puhutaan tuolta eteläistä itärajasta, niin Viipurista eteenpäin se raja-alue niin täysin hallussa, että siellä ei niin kuin, tavallaan kukaan noin vaan kekkaloitse. Ja elokuusta lähtien näitä tämmöisiä ihmisiä, joilla niin kuin, tavallaan paperit ei ole kunnossa, niin niitä on ruvennut tulemaan niin kuin Suomen puolelle hakemaan turvapaikkaa. Ja siitä on tullut aluksi vähemmän ja nyt te vähän kiihtyvään tahtiin tässä viime aikoina, kaikkiaan noin 280 mm. nyt tota, syksyn aikana. Sitten tota, tämä, näyttää niin kuin, tämä näyttää, hyvin vahvasti tämmöistä hybridivaikuttamiselta, että tässä on niin kuin Venäjän, Venäjä tavallaan organisoi tätä ja koittaa tehdä sitä kiusaa, niin kun, oliko, oliko se, niistä kommentti, että Venäjä tekee kiusaavaa? Mun meidän? mielestä hän on ainakin tätä sanaa käyttänyt. Kyllä. Joo. Joka johdosta sitten eilen, eilen piti, tota, oli tota valtioneuvoston kokous, hallituksen kokous, jonka jälkeen piti olla illalla sitten, muistaakseni kello 17 tai jotain niitä maissa, tiedotustilaisuus ja tiedotustilaisuus peruttiin ja nyt tänään sitten hallitus teki päätöksen valtioneuvoston istunnossa ja äsken oli sisäministeri Mari Rantasen, pääministeri Petteri Orpon ja sitten tämän jonkun rajavartioston. Markku Hassinen, rajavartiolaitoksen Pomo, jossa kerrottiin, että tota, kerrottiin, että nämä neljä, neljä eteläisintä rajanylityspaikkaa suljetaan ja niissä ei enää oteta myöskään turvapaikka, turvapaikkahakemuksia vastaan ja rajan pääsee tuolta pohjoisesta. Eh. Erittäin poikkeuksellinen toimi ja, tota, Pääviesti, mikä siinä infossa tuli, että jos tämä niin kuin, ei riitä, niin sitten tehdään lisää toimia. Ja nythän tänään oli sitten tuossa infossakin esitettiin kysymys siitä, että kun on tullut tietoa, että nyt se liikenne olisi, että Venäjä ei enää päästäisi sinne rajalle ihmisiä, että olisi joku muutos tänään tapahtunut, että vaikuttaako se nyt Suomen suunnitelmiin, ei kuulemma vaikuta. Ja ilmeisesti tänään on tullut sitten tuonne kuhmon. Rajaylitys, vartiuksen rajaylityspaikalle on tullut ensimmäinen joukko että he ovat niin siirtyneet. Se, on, se vartius oli, oli tota, toinen näistä paikoista, mihin oli keskitetty tämä turvapaikan kokeminen. Vartius Joo. ja Salla. Oh, Ai toi on ihan tuore tieto, koska Joo, ainakaan näin aamulla ei ollut... Näin tota, luen yleisradiosta mm. tällä hetkellä. Katsotaan, on 14. Ihan tuore uutinen. Joo, se tässä on kamalasti kiinnostavia aspekteja. No siis ensinnäkin se lukumäärä 280 syksyn aikana, niin eihän se itse asiassa ole kyllä kauhean paljon. Ja tämän sitten sisäministeri Mari Rantanen sanoi moneen kertaan siellä infossa, että tavallaan pointti ei olekaan se määrä, vaan se, että tämä on niin hybridioperaatio ja tavallaan että se määrä ei tässä ole se, mitä seurataan, vaan se, että miten se on mahdollista, että näin tapahtuu. Niin siinä on tavallaan se sellainen, että ovatko portit nyt auki, että, että jos Venäjän viranomaiset on aikaisemmin estänyt sen, että sinne rajalle ei pääse, ilman kunnossa olevia papereita, niin se muutos, että nyt sinne pääsee, niin sitten tietenkin tässä ministereiden ja varmaan monen muukin mielessä läikkyy sellainen kuva, että sieltä alkaa tulla vaikka niin kuin todella isossa määrin sitten ihmisiä rajalla. tämä on tämmöistä ennaltaehkäisevää. Vuonna näin. 2016 samanmoinen tilanne oli Raja Joosep ja Sallan rajaylityspaikoilla. Silloin taustalla oli se, että mm, se liikenne oli alun perin Norjaan, eli Pohjois-Norjaan suuntautunutta, ja sen jälkeen Norja pisti omat rajansa kiinni, jonka jälkeen liikenne siirtyi kohti Suomea. Ja silloin se määrä oli no yli 2000, muistaakseni Ari Takahuhta, Ylen, Ylen politiikka, Nero, sanoi Ylen suorassa lähetyksessä tänään. Mm. Ähm, eli tota, mittakaavat on tosi erilaiset kuin tämä aiempi tapaus. Oliko tämä se syy, miksi? Sisäministeri hoki sitä, että kyse ei ole näistä. No se varmaan, varma, siis ministeri varmaan hokee sitä sen takia, että se on asia, jota koko ajan kysytään, että miksi reagoidaan näin, kun sieltä on niin, mikä sä sanoit, 300 hmm. yhteensä tullut. Niin sitten se tietenkin tavallaan on se selitys, että reagoidaan näin, koska tämä on vaan niin kuin, tämä on signaali siitä, että nyt Venäjä sallii tällaisen toiminnan, joten se avaa portin sille, että tämä voi tulla suuremmaksi. Mutta Joo ja ymmärtääkseni siis tämän syksyn aikana on tullut muualta kuin Venäjältä, niin näistä samoista maista, Irakista, Syyriasta ja sieltä niin useampi tuhat maahanmuuttajaa, että sinänsä tämä on niin murto-osa siitä. Niin se on niin ois... Siis Suomeen? Niin. Aha, okei, okay, entä en tiedä. Niin siis ylipäätään turvapaikanhakuhan Ruotsista on. tai niin. Seutulaan tai... Just näin, mm -hmm. joo, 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 ei kun, sorry, mä menin sekaisin, mä ajattelin siis Venäjän kautta, mutta siis... muualta. Just ja. näin. Mä haluan heti aluksi irrottaa toisesta, tai, tai jotenkin auttakaa mua niin kuin asettaan tämä siihen kontekstiin, mikä, mikä on tavallaan poliittinen konteksti, mutta... Kun aluksi näitä tietoja rupesi tulemaan ja sitten siinä, siinä, oli semmoista jotain hyvin, hyvin, hyvin absurdia siinä, että Yleisradion toimittaja seisoi suorassa lähetyksessä jossain ja raportoi siellä, miten 12 afrikkalaista on pyöräily rajan yli. Ja sitten, tiedätkö, ministeri järjestää tiedotustilaisuutta, että, et rajat kiinni. Ja näin siinä jotain niin sy syvällisesti hykärryttävän omituista tässä meiningissä. Se aluksi nauratti mua suuresti. Sitten taas tänään oli jotenkin eri fiilis, että a ah, okei, okay, että hybridivaikuttaminen ja tää on niin kuin tosi vakavaa, että tämä on vasta ensimmäinen silleen, että Venäjä heräilee ja kohta tulee niin kuin kohta PC. Mutta sitten taas tänään tuli silleen, että a ah, okei, okay, no, että sitten se on niin kuin loppunut se tota, turvapaikanhakijoiden niin. tulo sieltä. Että tämä käy semmoista niin kuin vuorista rataa, että onko tässä mitään järkeä vai onko tässä hitosti järkeä? No tässä on ehkä niin kuin, mä yritin, mä tota ihan sama asiaa nyt tässä tänään ajattelin ja näin, mutta siis mikä on selvinnyt eilen noista myös presidentti Niinistön kommenteista ja tänään niin, niin tuota ministereiden kommenteista, niin, niin tässähän on niin kuin, tässähän ei niin kuin, tavallaan tämä vastaus ei itse asiassa ole näiden, näihin 280, tämä ei ole niin kuin, tässä ei puhuta nyt näistä konkreettisista ehkä ma maahantulosta, maahantulosta, tai näistä ylityksistä, vaan tämä on niin, kuin, tämä on niin, kuin niin kuin viesti, joka halutaan nyt lähettää Venäjälle. Hmm. Että niin kuin ajatus on se, että Tämä on hybridivaikuttamista, ja Venäjä testaa nyt siinä, miten hybridivaikuttamisen idea on niin kuin nähdä se, miten vastapuoli reagoi ja mitä siellä tapahtuu. Eli tässä halutaan niin kuin, jotenkin lähettää viestiä, että ollaan, ollaan valmiita jämeriin toimenpiteisiin, ja on siis jämeriä toimenpiteitä. Niin, ja nyt pitää muistaa se, että tämä ei ole vaan silleen, että okei, nyt turvapaikanhakijat ei saa tulla sinne vaalimaalle esimerkiksi, vaan kysymys on siitä, että ne raja-asemat suljetaan, ja silloinhan se vaikuttaa myös aivan kaikkeen muuhun liikenteeseen. Mehän ollaan, tota, itse asiassa tällä viikolla tehtiin meidän tutkivasryhmässä uutinen siitä. Siitä, miten Lappeenrannan lentokentälle lentää näitä venäläisiä luksusjäteillä ja toisaalta Ryanair kuskaa venäläisiä Italiaan, kun he ei voi Venäjältä lentää. Totesin vaan tuossa toimittaja Outi Salovaaran kanssa, että no nythän ei pääse sinne rajan eri lennollekaan sit ainakaan sieltä rajaylityspaikoilta ja tuskin lähtevät pohjoisesta kieltä kiertää. No tämä on vähän sivuhuomio, mutta tavallaan alleviivaa sitä, että tämä tulee vaikuttamaan todella moniin äh, ihmisiin sekä Venäjällä että Suomessa, jotka sitä rajaa ylittää. Niin kun, mä en esimerkiksi tiedä, oliko siinä, mä en kuullut ihan koko info, että puhuttiin siinä, ei taidettu puhua mitään näistä niin tavallisista ihmisistä, joilla on perhettä eri puolilla rajaa kysyttiin, ei pääse kukaan, ei pääse yli. Niin. Hmm. päätössä ennen kaikkea tässä suljettiin niin kuin raja lailliselta maahanmuutolta, sitten sieltä pääsee enää kukaan yli. Ja tässä on niin kuin, se, Miten tavara mitä... tavaraliikenne? Sieltä ei tule enää kukaan niin. Yli. ei kukaan eikä ei yli. Mutta sitten niin kuin... Mikko Kärnän, entinen kansanedustaja, joka on itse asiassa ollut rajavartiostossa töissä, niin, hän on tästä kirjoittanut Twitteriin ja me itse asiassa puhuin hänen kanssaan tänään puhelimessakin, niin, niin Elikkä se Kärnän, hän niin tavallaan tuntee tämän asian ja näin, mutta se, tavallaan se pointti, että suljettiin niin kuin raja lailliselta maahanmuutolta, mutta itse asiassa niin kuin mitä tapahtuu niin kuin laittomalle maahanmuutolle. Mm. Että jos joku tyyppi mm. nyt vaikka sitten juoksee sieltä sen jonkun aidan yli tai tulee metsän kautta, niin mitä sitten tehdään? Mm. Mm. Mutta tämä esitettiin tämä kysymys Orpolle. Niin. Eikä se vastannut siellä. Siihen? Niin, ei oikein, se kysymys ja on se Hänen pointtinsa oli se, että niin tavallaan että tämä ei välttämättä ole riittävä ja sit mm. vaikka nyt ei näillä suljettuilla rajasemilla ei oteta enää turvapaikkahakemuksia vastaan, mutta jos ihminen on Suomen puolella ja sanoo turvapaikka, niin mun käsittääkseni se pitää siitä huolimatta ottaa vastaan. Niin ja siis kysymys kuuluu myös, että eiväthän nämä raja-asemat varmaan autioidu. Siis varmaan siellä on Suomen, tämä nyt, nyt, tästä vaan hatusta spekulointa, että siellä varmaan on jonkunlainen edustus paikalla Suomen ihmisiä. Niin mä vaan tota mietin nyt, että miten tämä juridisesti on, on tota ajateltu, koska lain mukaan ymmärtääkseni turvapaikkaa saa hakea poliisilta tai rajaviranomaisilta. kuka tahansa viranomainen, kuka jos on siellä. siellä? Niin, että jos siellä on joku viranomainen jossain kopissa istuskelee tai mitä ne siellä tekeekään, niin, niin tota, onko se sitten niin, että se ikään kuin fyysisesti estetään, vai että sä et pääse sen... Tähän, tässä herää niin tosi, tosi paljon kysymyksiä, plus sitten se rahtiliikennekysymys kysymys on minusta niin aika iso ihmisoikeus Euroopan ihmisoikeustuomioistuimella on monia ratkaisuja näihin kysymyksiin. No niin, <laughs> <tuomas. laughs> Mutta ennen kuin mennään sinne, minun mielestä kaikki se juris mitä tässä ympärillä on tosi kiinnostavaa, mutta jos puhutaan vielä hetki tästä tiedotustilaisuudesta, mun mielestä siinä vähän niin kuin hy hy hypittiin semmoisten asioiden tavallaan, siinä niin selkeästi haluttiin tehdä tämä, tämä oli tämmöinen viestinnällinen veto, haluttiin, että TikTokiin lähtee kiertää videoita, missä sanotaan, että Suomeen ei pääse, että niin kuin reitti on poikki mm. tai että Joutuu menemään sinne pohjoiseen keskellä talvea hakemaan. Mutta sitten vähän mietin sitäkin, että se, se vuoden 2016, jo, jo, joka oli tämä ensimmäinen ja siis hu, tosi huolestuttava hybridioperaatio Venäjältä, niin siinähän nimenomaan ne vietiin, ne kärrättiin sinne pohjoiseen nämä tota, äh, turvapaikanhakijat. Ähm, joten auttaakohan tämä mitään ja miksi ne jätettiin ne pohjoisen raja-asemat auki? Tai mulla on oma epäilys, mutta mitä te ajattelette tästä, että oliko tämä nyt vähän turhaa? No jos tämä on viestinnällinen operaatio, niin tässä haluttiin nyt vain osoittaa, että Suomi on valmis toimii tässä asiassa. mä en tiedä, oliko se, mä se oli ihan järkevää, että ei pantu koko rajaa kiinni, vaan mennään nyt, että sitten on jotain, mitä kiristää ensi viikolla. Just näin, jätettiin mm. itselle peliparaa. Mm. Plus sitten se, että koko itärajan sulkeminen on, se on niinku vaikeampi kysymys kuin osittainen sulkeminen, koska silloin käytännössä se turvapaikanhaku äh, turvapaikan haku siirtyisi Helsinki-Vantaalle, ja sitten taas mennään siihen kysymykseen, että onko se tosiasiallisesti mahdollista turvapaikanhakijan päästä sinne Helsingin niin, Ja Ja nythän me siis tietenkin kohdellaan tätä asiaa, niin kuin, niin kuin Mari Rantanen itse asiassa kehotti katsomaan asiaa, että on niin kuin turvallisuus, kansallista turvallisuutta koskeva kysymys ja tämä on niin kuin hybridivaikuttamista. Tästä ei ole kysymys turv, niin kuin sillä tavalla turvapaikan hakemisesta, äh, mutta sitten me voimme nyt sitten kyseenalaista miettiä, että no sitten niiden ihmisten näkökulmasta, jotka tulee sieltä. Mm. Ää, niin taustathan voivat olla monenlaisia ja motiivit monenlaisia. Jotkut ehkä pakenevat vainoa tai, tai jotkut eivät, ää, mutta että heidän näkökulmastaanhan nimenomaan kysymys on turvapaikan hakemisesta. Et jos se tulee Suomeen ja hakee turvapaikkaa, niin sitten on niinku turvapaikkaprosessit, joihin Suomi on valtiona sitoutunut. Ja, ja tota, kyllähän, tää niinku, kyllähän tässä niinku haastetaan myös meidän semmoista omaa niinku hmm. jonkunlaista omatuntoa tai mitä se on, että, että jos me tavallaan, että joo meillä on tämmöinen – turvapaikkajärjestelmä, jos voit hakea turvapaikkaa, jos sua vainotaan, niin sä saat turvapaikkaa. Ja sitten me tehdään kaikki mahdolliset toimenpiteet, jotta me blokataan se, että ihminen ei pysty hakemaan sitä turvapaikkaa. Jälleen kerran niin ymmärrettävistä syistä, että Venäjä hyödyntää tätä hybridioperaatiota, Mutta tämä on sellainen tavallaan, tässä on sellaisia niin kuin dissonansseja ilmassa, että, että... no sen takia Venäjä se, tätä niin, just tekee. Niin, niin, niin mä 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 niin No, mä, en tiedä. Mut mä en tiedä mistä tämäkin tuli. Eikä niiden oleskelulupia kukaan tarkistanut. Mutta eikä ne muuten voisi olla Venäjällä. Venäjällä on 10 miljoonaa laitonta Kainella joku lupa on olla siellä. Ei, laittomia paperattomia arvioidaan, että Venäjällä on 10 miljoonaa. Ja sehän on just se hybridiasemilla Venäjä tällä hetkellä joo. meitä uhkaa. Taisi olla sillä tavalla, että joillakin Rantanen, näillä on, on. Joo, joo, ja Rantanen oli on tämä, joka sanoi tämän, että, että heillä on lupa Venäjällä. Mutta mä vaan ihmettelen, että mistä tämä tieto on peräisin. Mä en siis tiedä. En siellä kiisa, on varmaan, mutta... Voi kuvitella, että siellä on varmaan hyvin monenlaisia tapauksia niin. siinä poru, porukassa sisällä. Mutta saanko me niinku parahtaa? Parahdaan. Mä, mä juttelin yhden mun saksalaisen äh, ystävän kanssa eilen tästä asiasta ja mä niinku jotain ka, kainaloppi erin siinä ja ha, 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 että et 12 afrikkalaista on niinku pyöräillyt Suomea ja täällä on niinku valtiojohto ja niinku maa pistetään mm -hmm. kiinni. Heti ja sitten tietenkin heitä naurattiin suuresti, että ei helkkari. Mutta sitten siinä niinku aikana sitten mulla itsellä rupesi jotenkin niinku tosi paljon kuvottaa tämä, miten tästä puhutaan. Koska se ei ole ees, että näitä näitä ihmisiä käsiteltäisiin niin kuin jotain eläimiä tai muuta, vaan tämä on, että heistä puhutaan, niin kuin, he joku tauti. Että sieltä tulee jotain tautia tänne. Että nyt, niin se on tosi, tosi epäinhimillistä, miten tätä asiaa käsitellään. Se niin kuin, muakin välistä naurattaa ja niin kuin mä näen semmoisia sarjakuvamaisia karikatyyri tarinoita mun päässä, mutta jos mä yhtään niin kuin kuvittelen, että miten näistä puhutaan näistä syyrialaista ja muista, niin se on niin kuin tosi vaan Meillä tehdään näitä juttuja näistä polkupyöristä ja muista, Siinä on jotain niin kuin syvällisesti väärin. Varsinkin kun me verrataan siihen, että silloin 2015 pakolaiskriisissä, niin silloin se niin julkisen keskun, keskustelun yksi ydi, ytimistä, yksi ydinkeskustelu, jota koko ajan käytiin, oli se niin kuin asioiden inhimillisyys ja se, että miten olennaista on pitää huoli siitä, että jos näillä ihmisillä aidosti on hätä ja että meidän ei pidä lähtökohtaisesti ajatellen, että heillä ei olisi hätä, niin että meidän on hoidettava tämä. Mutta tämä jotenkin kokonaan puuttuu tällä Mut hetkellä. Mutta me ollaan tavallaan muututtu sillä kansakuntana tässä, että sen jälkeen, kun Venäjä aloitti suurhyökkäyksensä äh, Ukrainaan, niin – tämä käänne, josta sä yhden kokonaisen podinkin tehnyt, eli niin NATO-prosessi ja kaikki tämä meidän tavallaan suhtautuminen Venäjään, miten me on niin kuin justerattu tavallaan itse asiassa aika paljon sitä, että miten me nähdään itsemme osana Länttä ja Venäjä on meidän vastustajamme ihan kirjaimellisesti. Niin tämä on varmaan nyt aiheuttaa sen, että ihmisten jotenkin, monien ihmisten ajattelu maailmassa kansallinen turvallisuus ja niin kuin Venäjän uhka on asioita, jotka menee vähän niin kuin kaiken edelleen. Mm. Et sitten sit tavallaan se, että onko siellä joukossa näillä polkupyörällä tulijoissa ihmisiä, joilla on ihan aidosti hätä ja jotka ehkä myös ihan inhimillisesti parempaa elämää niin kuin ihmiset etsivät parempaa elämää. Niin se jää niin kuin tällaisessa ajattelussa kakkoseksi. Mm. Ja sitten kaikki mikä jotenkin nythän turvallisuuden nimissä tietysti varmaan, varmaan niin kuin paljon asioita viedään vauhdilla eteenpäin sen takia, että... Joo. Koetaan Mun mielestä aivan, just aivan olennainen pointti. Mm. Että me ollaan jo, joku, joku semmoinen raketti, jonka selässä me ollaan. Ja semmoinen aika lujaa vauhtia mm. määränpäähän, joka ei ehkä ole vielä no näkyvissä. Nous. Niin. niin. No mistä vielä yksi aspekti, kun eilen on tosiaan Sauli Niinistö on valtionvierailulla Saksassa. Ja tuntaa Suvi Turtiainen, Hesarin Saksan kirjeenvaihtaja, kirjoitti mun mielestä mainion kirjoituksen aamulla, missä hän pohti tätä Niinistön eilistä tiedotustilaisuutta, jossa Niinistö no ensinnäkin hän puhui niin vastuusta ja sanoi, että vastuuttiin näitä venäläisiä viranomaisia, jotka roudaavat, näitä ihmisiä rajalle, että venäläisilläkin on joku vastuu. Ja sitten myös näitä itse, itse näitä maahanmuuttajia, näitä ihmisiä, että heilläkin, heilläkin pitäisi olla vastuus, että älkää tulkon rajalle. Ja tähän herätti sitten niin kuin aika monissa niin kuin ihmetystä, että kumminkin näistä, varmaan osa kumminkin on ihan aitoja, aitoja niin kuin ihmisiä, jotka, joita vaidotaan ja he, he, he hakevat itselleen turvapaikkaa, niin minkälaista vastuuta he voivat kantaa, ja mä en, ei tähän vastausta, mm. mutta tämä Niinistön kommentti herättää aika paljon huomiota. Oletteko te samaa mieltä? Nyt mä kysyn, että mikä teidän tunnelma on? Ja... Eikö niin Venäjän maana, mä en tarkoita venäläisiä kansana tai mm. ihmisiä, mutta eikö Venäjän maana ole ei se mitään, se on niinku aika rasistinen maa. Ei siellä, siellä on, eikö se ole tämmönen, En ole mikään asia, mutta olen ymmärtänyt, että siellä on paljon rasismia. Joo, ja valtion politiikka on aika nihkeä. Ei siellä ole mitään merkittäviä tota, afrikkalaispopulaatioita Pietarissa sille ja näin. En tiedä, mutta tuskin. Niin, ainakin se mielikuva on. Joku kenties Venäjän tuntija voi oikeastaan, jos, jos tota, tässä meni metsään nyt suuresti. Uh, joo, uh, tota, mutta oliko sä Marko menossa vielä Ei, mä vaan ja sitten tämä on siinä mielessä myös kiinnostavaa, että Niinistö, hän oli avainpaikalla silloin 2015 16 tässä edellisessä hybridioperaatiossa, ja hän, hän, silloin tavallaan pystyi keskustelemaan Putinin kanssa ja tavallaan ratkomaan tätä asiaa. Että on se Niinistö, niin kun hän on kerran tämän nähnyt, hän ottaa tämän tosi vakavasti. Mm. Mutta mun mielestä tämä vastuupuhe oli vaan niin kiinnostavaa, että onko, Harvoin, harvoin kuulee, että tämmöisiä turvapaikanhakijoita tälleen vastuullistetaan. Mutta mm. kyllähän tämä kyllähän tää, tää niinku alle sitä, että kyllä tämä turvapaikkajärjestelmä on myös hirveän ongelmallinen tässä nykymuodossaan. Että, että se tavallaan mahdollistaa sen, että, että myös niinku hädäalaisia ihmisiä käytetään tällaisina kilpinä tai aseina mm. joihinkin ihan muihin tarkoituksiin. Että, ja samahan et, tapahtuu Puolassa. Jävo. Kyllä, Joo, kaiken tämän aivan. yllä levitoi just nämä Puolan... Va, siis valko Puolan ja Liettuan tapahtumat ja iso osa uh, eurooppalaista lainsäädännöstä pohjaa näihin linjauksiin, mitä näissä tapauksissa on ollut. Se oli uh, se tapahtuu 2021. Muistaakseni nämä tapahtumat on sieltä, missä käytännössä Puolan rajaviranomaiset ei suostuneet ottamaan vastaan Tsetseeniästä paineita ihmisiä. Ja sitten mä luin niitä Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen päätöksiä, jotka on siis pohjalla näissä linjauksissa, joita Euroopassa tällä hetkellä... Eli kun, me, kun ministerit muut viittaa, ne sanoo näissä, että jo kansainväliset sopimukset, niin niillä tarkoitetaan just näitä keissejä. Eli käytännössä Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on on se, joka linjaa, että miten Euroopassa näitä asioita hoidetaan. Ja siellä on semmoinen, että Tsetseni perhe yritti tulla Tsetseniasta valko läpi Puolaan. Puolan rajaviranomaiset pysäytti heidät rajalle, eikä ottaneet vastaan heidän turvapaikkahakemuksiaan. Se oli melkein absurdia lukea niitä. Sen oikeuden päätöksiä. Siellä on ilmeisesti Puolan rajaviranomaiset, esimerkiksi, että ne kirjoitteli ihan mitä sattuu niihin papereihin. Että joo, että nämä on tullut jotain hakemaan. Nämä, nämä on niin veloissa tuolla Tseceniassa, että ne on sen takia tullut tänne Puolaan, että ne on tullut tänne hakemaan parempia duuneja ja kaikkea tällaista. Ja sitten äh, tota, äh, tästä johtuen, tai siis niin kuin luonnollisesti oikeus sitten päätyy, että tämä ei ole ihan sallittua, että näitä ei oteta näitä hakemuksia tällä tavalla vastaan, vaan että ne on otettava vastaan. Sen lisäksi toinen keissi, mikä tässä painaa tosi paljon taustalla, on tosi merkittävä päätös missä kaksi heppua nosti Espanjan valtion oikeuteen. Ja mun mielestä tässä on, niin kuin, tämä on semmoinen tapaus, missä jotenkin mun mielestä näkyy se muuttuva Euroopan eetos, koska yleensä ihmisoikeustuomioistuin on aina suojellut näitä äh, tavallaan hädänalaisia ihmisiä, äh, koska, koska se lainsäädäntö tulee sieltä YKn ihmisoikeussopimuksesta ja tämän tyyppisestä. Niin tässä päätöksessä, jossa nämä kaksi heppoa nosti, äh, tota, kaksi turvapaikanhakijaa nosti Espanjaa vastaan tämän keissin, he oli Malilainen ja norsunluurannikolta olevat tyypit, niin Siinä oli sellainen tapaus, missä 600 ihmistä Marokossa, niin ä, porukalla sellaisena isona massana ä, vyöry Espanjan raja koska Espanja on, on semmoinen pieni oma läntti Marokossa, jonka sisällä on Espanjan maaperää, niin 600 ihmistä yhtä aikaa yritti niinku vyöryä sen raja-aidan läpi. Päästäkseen sillä tavalla just kosketuksiin Espanjan maaperän kanssa, jolloin Espanjan on pakko ottaa heidän turvapaikkahakemuksensa mm. käsittelyyn. Näistä ne vartijat ja se aita sai estettyä 500, eli 500, niin kuin Kil, kim, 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 kimmottu pois siitä Espanjan rajalta, mutta sata pääsi läpi ja sitten niistä, mä en tiedä mitä niille lopulle sadalle tapahtui, mutta nämä kaksi sai tota, hylsyn siitä ja sitten vei asia asian Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen. Ja silloin Euroopan ihmisoikeustuomioistuin päätti vähän niin kuin uuden tyyppisellä päätöksellä, että Espanjalla ei ollut velvollisuutta ottaa vastaan näitä hakemuksia, koska se turvapaikan hakemus oli niin erikoisella tavalla jätetty, eli että siinä oli tämä niin kuin massa vyörymää sinne alueelle, että se oli väärin ja selkeästi pahantahtoisesti jätetty. Vaan että he olisi pitänyt hakea se Espanjan konsulaatista marokosta. Ja tämä niinku koettiin sille, että tämä on ihan sika sikamerkittävä päätös, koska silloin tavallaan väistetään vähän tätä, että ei aina pysty vaan lampsiin sinne mm. rajalle ja sanomaan, että turvapaikka ja sen jälkeen on pakko ottaa ne ihmiset niinku vuosien kestävään prosessiin niin. asumaan maahan, koska esimerkiksi tässä tapauksessa siis näiden ihmisten pitäisi Pietariin mennä Suomen konsulaattiin ja jättää sinne se hakemuksensa. But sehän on nyt kiinni. Niin, no joo, just näin. Mm. En kyllä kyllä tuota. Joo, tiedä. Joo, ja siis tälle, niin kuin kaikkia tällaisia, mun mielestä ne eit hommat on aina tosi kiinnostavia, koska ne on aina sellaisia yksittäistapauksia. Ne on aina joku tarina, jossa on joku tämmöinen moraalinen kysymys. Mutta mut miettikää, miettikää nyt tätä, kun perussuomalaiset on nyt taas päässyt hallitukseen ja sitten silloin viimeksi pääsivät hallitukseen, niin, niin tota heti alkaa tulla tätä turvapaikanhakijaa rajoille. Ja mä luulen, niin. että se on varmaan myös yksi syy, koska kyllähän Venäjä on tämmöisessä... Niin taitava ja olla, että se perussuomalaisten hallituksessa olo saattaa olla myös tässä taustalla yksi niin he tietää, motiivi, että tai alkaa. ja niin kaavasta Suomessa ja eri puraa. Marko, joo. saanko kysyä, koska poliittisen tota, vilunkipelin ja, ja masinoinnin <hämmen> ja tota, tota kaiken näköisten koiruuksien asiantuntija, no niin, se joo. lukee sun käyntikortissa. Niin mä haluaisin kysyä tästä rajavartiolain 16 toista pykälästä. Mä katon Marko mä katon ilmettä. Niinkin. Mä en väitä tässä mitään, mä en, mä en siis tiedä, että onko mikään, mitä mä tässä niin kun sanon seuraavaksi, mä en tiedä, että onko ne ollenkaan totta, mm. mutta että se kronologia sen lain kanssa meni sillä tavalla, että Suomi oli joka tapauksessa uudistamassa omaa valmiuslakia mm. ja se uudistus oli tarkoitus tapahtua vuonna 2025. Mutta sitten Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, jolloin tietenkin Marinin hallitus istui silloin ja sitten niin paskat iski housuun ja sille että ei helvetti, että meillä on vasta parin vuoden päähän suunniteltu kaikki nämä tiukennukset ja muut. Joten sitä tarvettiin kiirehtimään ää, tosi, tosi paljon niin kuin vuosilla aiemmin, että okei, okay, että me uudistetaan se valmiuslaki nyt. Ja valmiuslaki, joka oli muun muassa tämä, joka liittyy näihin niin kuin rajojen sulkemiseen ja, ja erikoisalueisiin Suomen sisällä, ja valtavan tärkeä laki. Ja se on semmoinen laki, joka vaatii perustuslain muutoksen. Joten, jotta tämä valmiuslaki saatiin äkkiä tehtyä, koska Venäjä oli just ö, tota, hyökännyt, Marinelle tuli semmoinen, että ei hitto meidän pitää saada tämä äkkiä tehtyä, niin he tarvisi siihen käytännössä opposition tuen. Joten Purra silloin vaati, että tämän valmiuslain yhteydessä sitten säädetään tämä rajavartiolain uudistus, tämä 16 pykälä, mitä tavallaan Marinin hallituksella ei silloin välttämättä ollut intressiä ruveta säätämään tätä niin kuin mutta Purra vaati, koska he tarvii opposition tuen saadakseen valmiuslain, niin Purra vaati, ja myös Orpo oli siellä oppositioedustajana, vaati, että myös tämä rajalaki täytyy uudistaa tässä yhteydessä. Minkä jälkeen sitten hallitus teki sen ja Marinin hallitus kirjoitti tämän uuden tiukan rajavartiolain ja se meni sitten jopa hallintovaliokunnan läpi, jossa Purra oli viimeinen sen lain uudelleenkirjoittaja. Ja tällä tavalla tavallaan se rajavartiolaki, tämä 16. pykälä, joka nyt on käynnissä, niin se on tosi paljon persujen oma lapsi. Se on semmoinen, mikä persut on pakottanut laiksi Marinin hallituskauden aikana. Näin mä sen ymmärsin. Ja sitten musta tuntuu, että tämä ainakin persuille niin kuin näyttää siltä, että tämä on persujen tämmöinen oma tämmöinen kruunun jalokivi, että ne viimein saa ne rajat kiinni. Joten mä ajattelisin, koska mä oon alhainen ihminen, niin mä ajattelisin, että persuilla olisi sitten niin ho, ekstra houkutus nimenomaan nyt käyttää tätä lakia, koska se on heidän lapsensa. Se on just tämä tässä samalla kun sä puhuit, tämä rupesi palautumaan mulle mieleen. Mä, oon niin kun, mä kauhean tarkasti seuraan politiikkaa, että mä kauhean taitavasti myös unohdan aina kaiken sitä mukaan, kun asiat tapahtuu. Ja. Se oli just noin. Eli tota, ne haluttiin, Persut halus koplata rajavartiolain ja valmiuslain yhteen. Ja siis siinä oli se nimenomaan se, oliko se nyt 16 pykälä, joka alun perin piti olla siinä niin kuin tavallaan valmiuslaissa, mikä olisi mahdollistanut rajojen sulkemisen. Kyllä. Ja Persut halusi, että tulee siihen tota, Rinn rinnalle, että, että se ei ole erikoislaki, joka vaatisi. Ja, koska valmiuslaki on kuin mikä niin jämerä toimi ja se vaatii poikkeusolot, niin niistä tavallaan aikana kuten nyt, voidaan käyttää sitä... Ilman, että presidentti ilmoittaa tänne, että Kyllä. nyt todetaan poikkeusolot alkaneeksi, minkä moni muistaa koronasta. Mistä oli kamala riita tota, reilu vuosi sitten. Ja tämähän oli semmoinen, missä äh, äh, Riikka mä kävin katsoa Riikka Purun TikTokissa oli esimerkiksi tästä hänen avautumisensa, missä mm, vain hetkeä ennen, kun Suomi ilmoitti NATO-jäsenyydestä -jäseny ja Suomi tavallaan niin kuin, äm, antautui tämmöiselle harmaalle alueelle poliittisesti, uh -huh. niin se oli mu tuntea ennen sitä, äh, si silloin ja sisäministeri Mikkonen ilmoitti, että ei ole mahdollista säätää tota, lakia, joka pistäisi itärajan kiinni. Että nimenomaan nämä EIT-päätökset muut estää sen. Ja, ja sitten Purra veti tästä omasta TikTok-videossaan ja mun mielestä ehkä siinä tuli jotain tiedotettakin ja totta kai Matias Turkila kirjoitti päähöyryten Suomen uutisiin tästä juttuja, niin, niin tota, äh, silloin äh, Purra niin äh, raivos siitä, silloinen hallitus oli sitä mieltä, että tätä ei voi säätää ja sen jälkeen sitten Purra kuitenkin pakotti tämän lain mm, sinne äh, hallituksen äh, palettiin. Joo, ja se on nimenomaan tuossa alussa puhuttiin tästä määrästä, eli 280 ei ole kauhean paljon. Mutta tota, siinä laissa on nimenomaan erikseen määritelty, että tota, rajaa voidaan siis tota Valtiovastu voi päättää kansainvälisen suojelun hakemisen keskittämisestä tai sulkemaan räjähdytyspaikkoja. Yksi, jos lyhyessä ajassa tapahtuu poikkeuksellisen suuri maahantulijoiden määrä tai sitten on tieto tai perusteltu mm. epäily, että maahantuloa maah maahantulo vieraan valtion tai muun toimijan vaikutuksesta tapahtuu, eli tämä hybridi. Mm. Joo, eli tämä koska on niinku 280 ei voi, tähän. Tähän. ei voi väittää suureksi, niin mm. sit oli tavallaan, korostettiin tätä hybridipuolta. Tämä on niinku, tavallaan etukäteen eksaktisti juuri Kyllä. tähän tilanteeseen kirjoitettu laki, ja Kyllä. nyt sit punnitaan se, että... Mut, mitä sitä... luulette, ja voi tietää, mutta mm. olisiko persuilla houkutusta sen takia nimenomaan ottaa tämä laki käyttöön? Ja koska mä, mä mietin sitä, että eikö toisaalta ihan järkevää, mm. ja mä en tarkoita, että, että olisi väärin tai että jompikumpi olisi parempi, mutta ihan järkevä vastaus Venäjälle olisi sille, että on so what? Et totta kai me pärjätään, vaikka tulee 20 000 mutta... sieltä, niin ei, ei, he, ei hetka ota meitä. Meillä on kaikki kunnossa, niin kun systeemit löytyy, tämä niin hanskata, että ei ole mitään paskahalvausta ja panikkia. Sekin olisi tavallaan kuviteltavissa oleva. Eikö, tämä, eikö tämäkin oleva. tavallaan ole vähän se, mutta me laitamme ne asemat kiinni sitten. Niin, Vai mutta oli olihan Orpo sille, että tämä on, tämä on niin niin, merkittävä se, ja se. historiallinen ja näin. Niin. Et oli siinä niinku, tämmöistä eeppisyyttä. Joo, joo. Mut vähän niin kuin Esa Mäkinen kirjoitti tänään Helsingin Sanomat nimisessä lehdessä, että, että tota, en muista tarkkoja sita, sitaatteja, mutta että tavallaan, että, että meidän kannattaa nyt ihan kaikkien miettiä, että kuinka, kuinka paniikkiin me mennään tästä, koska sekin Kyllä. on viesti sitten Kyllä. ulkopuolelle. Mutta sitten siinä on toisella puolella se, että jos nyt sitten jäätäisiin kattelee, että no otetaan hakemuksia vastaan, niin. E Entä sitten, jos meillä onkin käsistilanne tai handlata? Voinko mä tässä samaan aikaan lueskelen internettiä? Löytyykö sieltä lainsäädännöstä kannata. mitään muuta? No, mä, mä tässä päädyin sitten Pika Martin Scheinenin perustuslaki, perustuslaki Joo, mä luen sen. Ja, sitten hän, on, tota, ja hän tavallaan kritisoi voimakkaasti tätä, mitä äsken puhuttiin, tätä valmiuslain ja tämän mm. tota, raja, rajalain yhdistämistä. Ja hän sitten pitää, että sen niin kuin, Pahin kohtaan itse asiassa se tai-sana tämän ykkös- ja kakkosvaihtoehdon välissä, eli niin se, jompikumpi. että joko suuri määrä tai sitten mahdollinen hybridiuhka, ja siinä on niin kuin hänen mielestään se tai, niin tavallaan vesittää tänne, että tässä tulee niin liian, se kynnys on liian matala. Mm. Okei. Okay. No nyt varmaan kuullaan ja tiedänkin, että niitä kommentteja haetaan, että kuullaan varmaan sitten eri asiantuntijoiden, en tiedä, onko juuri hänen, mutta asiantuntijoiden näkemyksiä siitä, että miten tämä tämänpäiväinen päätös on niinku suhteessa lakiin. Mä oon sata varma, että jos hallitus olisi nyt pistänyt koko Itärajan suorilta kiinni ja keskittänyt niin. sen turvapaikan hakemisen Helsinki-Vantaalle, niin tämä olisi viety saman tien Euroopan ihmisen tämä asia, siis tietenkin suomalaisten oikeusasteiden tota, kautta, ja sitten siellä olisi varma, Varmaan voi tulla kyllä rapsut, koska mm. ei itärajalta ole tosiasiallista. Ja tosiasiallinen on se tärkeä sana, että täytyy olla oikeasti mahdollisuus hakea sitä turvapaikkaa, että se on tarjottava. Niin ei ole tosiasiallisesti pääsyä Helsinki-Vantaalle, mm. jos olet pyörällä, liikkeellä, viipurista tai jotain muuta. Mutta kuumat paikat on hallituksella, tuore sisäministeri Rantanen ja, ja muutkin ministerit, että, että, että kova paikka. Kyllä. On, kyllä, katsotaan miten painetta kestetään. Okei, okay, um, seuraavaan yhtä mieltä ylentävään aiheeseen kuin Venäjän uh, ilkeily. Mutta tota, uh, okei, okay, on niin omituinen asia, että, että tota, mä en tiedä miten mä kuvaan tämän. Yle Radio kertoi siis viime viikolla tämmöisessä mittavassa jutussaan, jossa oli tosi ansiokkaasti kyllä uh, nähty vaivaa ja tota, hikeä ja, ja tota kyyneleitä, jotta olisi selvitetty tämän tämmöinen keissi. Mä en nyt löydä täältä typerältä Ylen nettisivuilta toimittajan nimeä. Me ollaan muuten puhuttu Yleestä tänään. Me siterataan koko ajan Yle. yle. Mä en ikävä kyllä löydä tässä nyt tämän toimittajan nimeä tässä. Jo mutta hän on tota, hän hän on Tuomas, Peltomaa, Onko se Tuomas Rimpiläinen? <tri> Mä en osaa sanoa. Salaisuus metsässä oli jutun nimi ja sen ingressi kuuluu tällä tavalla, että poliisi epäilee, että 43-vuotias mies lähetti vaalien alla puolueelle valepommeja terroristisessa tarkoituksessa. Kesällä poliisi sai viitteitä siitä, että mies valmistelisi rituaalimurhaa. Yle löysi metsästä miehen alttarin. Ja sitten tämä Ylen toimittaja tässä mm, on tehnyt selvitystä, jossa hän on haalinnut niinku tämän satanistinatsihemmon... Öö, tota TikTok-tileiltä ja internet niin kuin aivan ihme semmoista niin kuin huuruista kamaa, missä se hyppii joku huppu päällä kuutama metsässä ja sitten joku seitsemän vuoden planeettojen kierrolla, kierrolla joku niin kuin rituaalimurhan ä, oikea hetki jollain tietyllä kellon lyömällä ja sitten poliisi on siis niin kuin reagoinut ihan tähän, että okei, että tollon ollaan tekemässä okkultistinen satanistimurha ja tälleen Okei, tämä kaikki on tämmöistä kainalopielupierupelleilyä, tai siis larppaaminen on mun mielestä ihan ok harrastus, mikä siinä, mm, mutta että niin kun, vähän tämmöistä humoristista niin kun Pekka Siitoin ää, tyylistä mm. hommaa, kunnes sitten kuitenkin tämä heppu on lähetellyt puolueelle pommiuhkauksia tämmöisten niin feikkipommien muodossa, missä se on tunkenut johonkin postipakettiin eristä villaa ja johdonpätkiä, ja saanut aikaan siis huolta ja pelkoa siis puoluetoimistoilla, jossa he on hoksanneet, että ei hitto, että täällä on pommia, sitten poliisi on tullut paikalle ja pommin purkuryhmät ja näin. Ja totta kai aika pian siitä on päästy hoksattu, että okei, okay, että oli vaan tämmöinen säikähdys. Mutta se ei vähennä sitä merkitystä sillä, että tämä heppu on tavallaan aiheuttanut oikea, oikeaa oikea siis pelkoa ja terrorismia Suomessa. Ja tämän kaiken vakavuutta sitten lisää se, että Aivan hiljattain viime kuussa äh, Lahden tämmöiset akselerationisti natsit sai äh, mittavat tuomiot yli kolmen vuoden tuomio päätekijälle, joka oli 3D-printannut aseita ja jotka oli suunnitelleet iskuja suomalaisia poliitikkoja ja heidän kannat, niin kuin tiettyjen poliittisten aatteiden kannattajia vastaan. Ja sitä taas edelsi sitten tapaus, missä kankaan päässä oli tämmöinen ihmeellinen joku natsi, natsihenkinen äh, tota, ryhmittymä, ja siis näitä kaikkia yhdistää se, että he, heillä on ollut kiinnostusta tämmöiseen akselerationismi-nimiseen uusnatsi- ja äärioikeisto liikehdintään, joka on tämmöistä amerikkalaisperäistä ö, terroristista ideologiaa, josta tässäkin podcastissa on aiemmin ö, kyllä keskusteltu. No niin siinä oli natsialoitus. Mm. Tota, mm, mikä, mä jotenkin kysyn, oliko, te tämän niin kuin luonnehdinnan tästä, että niin kuin toisaalta pelleilyä ja toisaalta sitten alkaa huolettaa? Niin ja siis tämä kyseinen henkilöhän on itse käsittääkseni kiistänyt kaiken ja sanonut, Joo, että hänen hän, erilaiset somessa olleet viestit olivat vain hänen Joo. oman kirjansa markkinointia. Mm. Joo, mulla oli jotenkin, mä, luin sitä juttua, niin musta tuli jotenkin semmoinen epätodellinen olo, että voiko tämmöistä oikeasti olla. Mm. Niin, siis kyllähän meillä on nyt näitä keissejä. On, on Lahden tapaus, sitten on Kankaanpään tapaus ja, ja tota, sitten tämän kaverin oudot touhut. Ja, ja sitten ehkä kun katsotaan, mehän tehtiin kesällä sellainen iso tutkiva projekti, julkaistiin noin sinimustan puolueen kannattajista. Siis käytiin läpi kaikki, jotka oli allekirjoittanut kannattajakortin. Mm. Ja se, kun tämä puolueen perustaminen vaati sen, että piti olla 5000 kannattajakorttia, ja, jota hän on avoimesti fasistinen ja rasistinen puolue. Ja tuota, siellä nyt sitten ehkä löytyy jotain semmoisia erikoisiakin kortin allekirjoittajia, jotka selitti vain muuten vaan kirjoittelevansa näitä kortteja, mutta, mutta sitten se, semmoinen selkeä huomio, joka me tehtiin, on se, että siellä oli iso semmoinen mm, niinku suhteellisesti iso overlap, miten se on siis päällekkäisyys Sellaisten henkilöiden kanssa, jotka on ollut perussuomalaisissa aikaisemmin jossain kuntavaaleisehdolla tai aluevaaleisehdolla ja sitten ovat allekirjoittaneet tämän sinimustan puolueen kannattajakortin. Kun me verrattiin muihin puolueisiin, niin se oli aivan silleen niin kuin yö ja päivä se tilanne. Eli on aivan selvä, että perussuomalaisten ja sitten sinimustan puolueen välillä on jonkunlainen tällainen yhteinen kenttä, jossa pyörii samaa porukkaa. Mm. Ja, ja sitten taas näitä... Mutta selvennäkö tuota, koska joo. mulla on aito kysymys, että... Joo. Tarkoitatko sä tuolla sitä, että perus, niin onko, se silleen, että, että niin kuin negatiivisesti, että, okei, että, on sama jengi, joka, niin kuin jengi äärioikeistolainen, terroristi, natsihenkinen jengi, joka kulkeutuu kohti perussuomalaisia ja on tavallaan niin kuin, ä, soluttaa kautta värjää perussuomalaisia näillä ääriajatuksillaan, vai että onko perussuomalaisista se radikaaliporukka työnnetty ulos kohti sinimustaa. Ne onko se semmoinen porttiteoria Niin, niin kumpaan sä no siis varmasti siellä on niinku ihmisten tarinoita ja tilanteita on mahdoton tietää, mutta varmasti on niinku, – ja pystyimme näkemään, että osa porukasta on sellaisia, että he on ensin ollut perussuomalaisissa ehdolla – tai jotenkin me, meillä on tietty tieto, että lähinnä niin kuin vaaleisehdolla. Ja sitten, sitten tota myöhemmin he ovat siirtyneet sinimustan puolueeseen, eli jollain tavalla perussuomalaiset ei ole ehkä heidän osaltaan sitten täyttänyt niitä poliittisia toiveita, mitä heillä on. Mutta sitten siellä on Pörstön myös, siellä on myös ihmisiä, jotka, jotka on tavallaan niin vähän molemmissa, molemmissa yhtä aikaa. ja ilmeisesti ja tämä se, heppu, tämä saatanan palvoja huppu. Larp. Niin se oli molemmissa yhtä aikaa sekä kannatti sinimusta, se oli liikettä, alle että kirjoitteli persojen... Joo. Ja hän oli vielä ainakin Joo. perussuomalaisten puolueen mukaan ollut vielä muutama kuukausi Kyllä. sitten mm. perussuomalaisten jäsen ja kirjoittanut perussuomalaisten sen Suomen perustaan sen heidän tutkimuslakansa sivuille tai blogeja. Ja siis voitte käydä lukemassa tuon jutun, sen nimi on 5199 kannattajaa, niin siinä käy ilmi, että on muun mm. muassa niin kuin yhden ministerin avustaja oli allekirjoittanut sinimustan puolueen kannattajakortin. Nyt tietysti alleviivataan se, että eivät kaikki sinimustan puolueen kannattajakortin allekirjoittaneet. Tietenkään siis suurimmalla osalla ei ole välttämättä mitään tekemistä tällaisten, tällaisten niin kuin, you epäasiallisten äärioikeistolaisten saatikan niin terrorismi terrorismiepäilyjen kanssa. Mutta no on, on, on ihan, nyt selvä. ihan helvetin epäilyttävää olla <laughs> joku sinimusta niin kuin, no, se on eri, no se on erikoinen porukka. Sittenhän siellä oli joku vasemmistoliitonkin kansanedustaja ehdokas, joka sanoi, että hän aina allekirjoittaa kaikkien puolueiden kannattajakortit, koska hän kannattaa parlamentaarista järjestelmää. Okei, okay, whatever. Ai podcast-suuruus mutta... Toivo Haimi. <laughs> joo, joo, joo. Mutta tulta... siis aika... <laughs> en tiedä. <laughs> <laughs> joo, no, no mutta siis on se hyvä oli... tyyppi näin, mutta... <laughs> <laughs> mutta... se oli hänen selityksen. Ja itse asiassa tämä sama selitys oli mole, muutamalla muullakin, mutta voidaan siis sanoa, että tämä kenttä, tämä sinimustan puolueen ympärillä oleva kenttä ja sitten jonkunlainen sektori sieltä Persuista, niin siellä elää tällaisen äärioikeistolaisen ajattelun kannattajia ja sitten löytyy tämmöinen porukka, joihin, joihin sitten liittyvät nämä terrorismirikoksista epäilyt ja kyllä mä sanoisin sille, että et, et, Ehkä ei nyt kannata suhtautua ihan niin, että siellä pojat vähän puhastelee vaikka niissä keisseissä. Mutta vastaa mulle, että miksi? Miksi mullakin jopa? Mä luen näitä ihan järkyttäviä uutisia siitä, että miten ne, ne 3D-printtaa sarjatuliaseita, jotka on tehty siihen, että ne työntyy johonkin tonne sanotaan, vasemmistopuolueiden puoluekokoukseen ja antaa niinku laulaa. Ja se on niinku järkyttävää se kama. Se on tosi, tosi radikaalia. Sen, Siis niinku radikaalin väkivaltaista. Mm -hmm. Siis siis silleen niinku oikeaa terrorismia, missä yritetään päästää mahdollisimman paljon viattomia hengiltä. Sen lisäksi ne on aivan selvästi aivan pipeä päästää nämä tyypit. Ne lukee niitä atomwaffe-juttuja jostain jenkkifoorumeilta ja sitten just hilluu huppu päässä jossain rituaalimorha-hommissa. Aivan kahjoa porukkaa. Ja näitä on nyt tullut se Lahti, Kankaanpää ja nyt tämä tota, uitetun hylkeen näköinen heppu. Niin Miksi mä en ota tätä vakavasti? Miksi tämä ei tunnu niin pelottavalta kuin sen pitäisi tuntua? Koska siinä ei ole niin kuin tapahtunut tavallaan. Tosin täytyy sanoa, että siinä kankaanpään keississä epäillään sen vastaanottokeskuksen tuhopoltosta. En tiedä, en ole selvittänyt, mikä on näiden tutkintojen tilanne, mutta ainakin näin on uutisoitu. Mutta että monethan näistä on sitten sellaisia, että on tavallaan jotain, jotain tehty, mutta ei ole ei ole menty mihinkään ammuskelemaan tai näin. Mutta että onhan sinänsä esimerkiksi Lahden tapauksessa tämän pääepäilyn syy, tota, asian pääsyytetyn asianajaja kuvasi näin, että nämä terrorismisyytetyt ovat kyvyttömiä turasuutareita. Eli tämä on myös niin kuin... Mä <sum> <juh> en tiedä, mitä? On sekin sanoa, en tiedä <sum> mitä ne on ne turasuutarit, mutta laittakaa, laittakaa Tuomakselle viestiä ja kertokaa. Tutta, ää, mutta siis yllättäen syyttäjä on sitten tästä asiasta, asiasta niin eri mieltä. Että toisaalta tämä on myös vähän semmoinen, samalla kun on helppo naureskella. Mä aina muistan sen, kun aikana oli joku tämmöinen tutkinta jostain moottoripyöräjengistä ja sitten sen tutkinnan yhteydessä oli löytynyt jonkunlaiset tällaiset niin kuin sen jengin säännöt. Sitten mä aina muistan, että mä olin silloin Maikkarilta töissä ja me niin naurettiin, kun se oli hirveästi kirjoitusvirheitä ja semmoista vähän niin kuin tiedät, tiedät, sä, joku suden, sudenpentukerhoon niin kuin mm. lasten semmoinen sää, sääntökirja. Mutta sitten samaan aikaan, kun sille on helppo naureskella, niin sitten on tietysti kysymys vakavasta rikollisuudesta, että et, et sehän on myös semmoinen tietty niin story, jonka taakse voi mennä, että näähän nyt pojat täällä vähän askartelee ja, ja... Mulla on kaksi asiaa, paitsi Marko, sä vedit henkeä siihen malliin. Että... Niin, voisin vaan sanoa, että jos sua ei on, kyllä, kyllä, kyllä mua jotenkin, kyllä mua itse asiassa jotenkin... Kyllä mua, jos mä hetkeksi kylmää. ees pysähdy miettimään, niin tää on aivan kammottavaa takava. Näitä on kumminkin, että vaikka näistä isoista saattaa olla näitä turasuutareita, mutta kumminkin, että tämä määrä on olemaan aika iso, näitä tulee mm. jatkuvasti esille ja tää niin kun, kyllähän tässä jossain vaiheessa saattaa pahimmassa tapauksessa tapauksessa tapahtua jotain. Kyllä. On todella pelottavaa. Joo, ja sitten sit, jos mä vielä vie vähän mainostaa sitä meidän juttua, että mehän katsottiin siinä, kun mä käytin ne 5000 korttia läpi, niin me katsottiin myös tämmöistä maantieteellistä ää, niin jakautumista. Ja katsottiin, että löytyykö tämmöisiä taskuja, me, joissa näitä, näitä, ihmisiä on. Se on vähän Tinderissä, kun menet kohti Lahteen, niin naamata tuotuja ihmisten määrä niin kasvaa eksponentiaalisesti. Nyt omassa taas palautetta. No ei, ei. Lahtelaiset, no niin. Mutta, siis, mutta että kävi ilmi, että on tällaisia alueita ja paikkakuntia, joissa on suhteellisesti niin siis asukaslukuun verrattuna huomattavasti enemmän näitä niin natsipuolueen, fasistisen puolueen kannattajakortin kirjoittajia. Ja esimerkiksi itse, kun olen sieltä Laukaasta kotoisin, niin Laukaa eli Jyväskylä ja Jyväskylän ympärillä olevat kunnat, kuten Laukaa, erottuivat tästä näette sen siitä, jos mä katsoa sitä juttua, niin se on sellainen kartta, jos tuo etsii omaan kuntansa. Niin, niin kyllähän se niinku herättää kysymyksen. Samoin sitten Ylivieska, jossa oli siis siellä on tämä tavaratalokauppias Juha Kärkkänen, joka oli myös allekirjoittanut tämän kortin. Ää, ja, ja sitten siellä oli niinku huomattavasti enemmän niitä, niitä kortin kirjoittajia kuin monella muulla, mm. siis keskimäärin Suomessa. Eli on olemassa mä tällaisia... Sitä, mä sano, mä loppu. on olemassa tällaisia taskuja, aivan selvästi. Se voi liittyä siihen, että siellä on joitain henkilöitä, jotka on aktiivisia Just. ja heidän ympärilleen syntyy. Ja nyt mä niin kysyisin esimerkiksi, että miten Keski-Suomessa ja nimenomaan Jyväskylän alueella, miten siellä esimerkiksi poliisi on kartalla tai onko KRP-kartalla, Supo-kartalla, että mitä siellä, miksi siellä? Sehän on semmoinen vanha, vanha pitäjä, että siellä on aikaisemminkin ollut tätä touhua, hmm. mutta siis... Se on mä, mä väitän, siis mä väitän, että mä oon aivan hillitön rasisti, tässä suhteessa. Jos meillä olisi joku uutinen, jossa olisi silleen, että, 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 että Muhammad ja Abu ja, ja Ismail on printtailu 3D-rynkkyjä, sitten että ne on perustanut jonkun ääri-islamistisen tota, ideologian, jossa kiihdytetään maailmanlopun tuloa ja, ja bla, bla, bla. Jos tämä kaikki sama olisi ja vaan silleen... Ja pohditaan pääministerin ampumista, kuten tässä niin, yhdessä keississä niin, oli. Niin mä väitän, että tämä maa olisi niin kuin absoluuttisessa paniikissa ja kaauksessa. Mutta sitten, okei, okay, voi olla lieventävänä asiansa, että ku, et sitten kun ne on sitten just tämä William Newman, oli tämä yksi lahden päätekijöistä, joka sai yli kolmen vuoden tuomion, sitten siinä on joku niinku, just Pekka Siitoin ja sitten siinä on joku niinku, joku vastaava, niin sitten me nähdään niistä tavallaan heti, että ne on jotain niitä luokan liimahaistelijoita, että ei siellä niin paljon liiku siellä päässä. Jotain tällaista saattaa olla, että me tunnistetaan paremmin kuin vieraasta kulttuurista, me tunnistetaan, niin kuin, että okei, että no nämä on vähän jälkeen porukkaa. Ja näin. Mutta et kyllä mä, mä väitän, että tässä on tämmöistä niin aivan ihme rasistista suhtautumista si siinä, että, että koska ne on kantasuomalaisia, niin sitä ei oteta niin vakavasti kuin se olisi syytä ottaa. Mm. Näin, se menee. Yksi näin vielä, se menee. yksi tämä on tyhmä pointti, mutta mä haluan sanoa sen äänen. Tai siis tämä on mun mielestä tosi järkevä pointti, mutta kukaan muu ei ole esittänyt sitä kuin minä. Koska, ja mä sanon sen, koska tämä on mun podcast. Fuck you. mä, mä, vähän häiritteisiä, että me puhutaan akselerationisteista. Ja silleen, tuota sille... Käytä tuota termiä, se joku helpompi? Sille ei, kun se on sanoo. just näin, koska se on, kopioitu, se on, mun pointti, että kun se on kopioitu <laughs> sieltä Amerikasta. Atomwaffen on, atom on tämä, missä niin kuin nämä kaikki kopioidaan Suomeen. Mutta kun akselerationismi on identtisesti sama asia, mitä Anders Bering Breivik teki Norjassa. Se on tismalleen sama asia. Silläkin oli semmoisia aivan far out, niin kuin kukkuu, teini ajatuksia jostain uudesta ristiretkestä – ja kaikkea tämmöistä aivan typerää ja lapsellista. Ja se, se niin hirmuteko, minkä se teki, oli niin järkyttävä – ja Mun mielestä meidän pitäisi muistaa tässä yhteydessä, ehkä ei puhuta amerikkalaisista niin akselerationisteista, vaan puhutaan ihan niin Breivikläisistä, jotta se avautuu se, että mitä porukkaa nämä on, koska se on identtinen Breivikin kanssa. Mitä nämä lahtelaiset, mitä tämä kuunatsi ja sitten nämä muut, mitä ne ajattelee. Se on sama asia, mitä Breivik teki. Mm. Mä haluan sanoa sen vaan ääneen. Okei. Okay. Mennään eteenpäin. Vielä viimeisenä, nyt vähän kevyempänä aiheena <laughs> on tota, Mika... Mä en se koira-aihe, se olisi ollut kaikista niin, ja, nani, ja. ja. Äh, Helsingin Sanomissa oli aivan mainio profiili presidenttiehdokas Mika Aaltolasta. Äh, Salla, sä olit, sen, äh, sä olit tekemässä sitä juttua yhdessä äh, mainion Paavo Teittisen kanssa ja sitten tota, tällä viikolla myös presidenttivaali eteni siihen, että meillä avautui vaalikone, jonka tekemisessä Marko varmasti on ollut. En ollut millään tavalla mukana. Hmm. Haluatko kertoa? Joo, meillähän on, on aikaisemminkin puhuttu tästä meidän sarjasta. Meillä on tämmöinen Mäntyniemen pesäjakajat-sarja, joka kuulema on herättänyt jo ehdokkaiden tukijoukoissa huolta, jos ei ole juttua vielä tehty. Tarkastellaan kriittisesti, ikään kuin vähän ulkopuolisin silmin tehdään semmoinen niin lempeä ruumiin avaus näille ehdokkaille ja nyt sitten päästiin siihen vaiheeseen, että neljäntenä ulos uunista tuli Mika Aaltola mm. viime sunnuntaina. Ja se on silleen, mä sanon, Sitähän yritetään markkinoida tätä teidän sarjaa, että nyt on tutkivaa journalismia, tarkistimme faktat ja näin. Ja mä vähän, se herättää vähän se semmoisia niin. Mutta mä haluan sanoa, että ne jutut on kaikki, ne on ollut mainioita juttuja sen takia, että ne on hyvin perinteistä, hyvin perusteellista, erittäin laadukasta journalismia. Se on tavallaan niinku, että mitä journalismin pitäisi aina olla, silleen todella hyvää kamaa. Mä sanon, itse asiassa joo, toi, oli, toi oli hyvin muotoilu. Mun mielestä ne on ollut ihan sairaan hyviä juttuja. Ja se pointti on ollut just se, että niissä ei ole mitenkään, vaikka on nyt käännetty kaikki kivet ja kannat ja käytetty tietokantoja ja dataa, niin siihen ei ole mikään tukehdus siihen, että ne on kuitenkin ensisijaisesti ollut tarinoita ja juttuja ja henkilökuvia. niin Se oli, kyllä, kyllä. oli ripoteltu sinne sitä tutkivaa dataa sun muuta hmm. tämmöistä mainiota juttuja. Kiitos, joo. Tutkiva ryhmäni niin tekee niitä ja olen itse tosiaan tuottanut ne ja nyt sitten tämä Aaltola oli tietysti, kun todettiinkin, että hän oli ehkä maaperänä vähän erilainen kuin nyt mitä nämä muut on ollut sen takia, että muuthan on reenit ja haavistot ja stuppit, ne on niin kuin marinoituneet politiikan journalismissa iät ja ajat ja on niin kuin paljon on jo kerrottu ja ehkä nyt jotain on pysty, pystytään myös syventämään ja kertomaan uutta, mutta että Aaltola on ehkä vähän tämmöinen, taidettiin käyttää sanaa outolintu jossain kohdassa, että niin erikoisuus presidenttikisassa ja sitten sit selviteltiin sieltä taustoja esimerkiksi, miten hän ulkopoliittisen instituutin johtoon nousi ja sieltä uutta, uutta löydettiin ja, ja sitten tavallaan ehkä sit piir, piirtyi jotenkin sitten Aaltolasta semmoinen, äh, joku käytti haastateltava sanaa flanööri, joka oli minulle uusi sana, mutta ty käsin heti siitä Pieruta kovasti. Etelijaa. Ei kun flanööri. Mä kysyin tuota, <hylä> niin... <hylä> <Anna> Nykäseltä kysyin, kun hän käveli ohjeen. Sano, kysyin, että sano, selitäpä mulle, että mitä sulle tarkoittaa Flanöriin? Niin hän selitti sen hyvin. Että se on semmoinen niin urbaani kuljeskelija, joka, joka niin vähän pyörii tuolla ja heittää juttua ja jutut menee välillä vähän pitkiksi. Ja Pitää vissiin taas ruveta lukea sanakirjaa. ei jotenkin ehkä ikävästi sanottuna se voisi olla niin kuin vähän vetelehtiä tai semmoinen. Se että on pakko tulla ehkä... ranska, Flaneur? Joo, se on ihana. Okay, Mut me ei yeah. sit sitä laitettu, kun se oli liian vaikea. Mutta, mutta että Aaltola, Aaltola on tavallaan on niinku selvästi hahmona semmoinen, että hän aika laveasti puhuu kaikenlaista ja sitten kun huomataan, että toi ei ehkä nyt ole ihan noin, niin sitten se tulee vaan rennosti uusi, uusi asia ja sitten jatketaan eteenpäin, että se, hän niinku mukauttaa sitä puhettaan, että nyt on jonkun verran sit käyty keskustelua siitä, kun me kerrottiin siinä jutussa, että miten hänen niinku, se tarina, minkä he on Kunhan perhe on ollut aika paljon esillä. Ei mennä vielä siihen, eikö, ei mennä vielä. Eikö siihen. Mennä siihen. Mennä. Okei, Mä haluan sanoa, että te, te olette löytänyt teidän juttuun äh, tota, aivan mainion kuvan hänestä äh, Mika Altavasta, missä hän on sellainen niin giganttinen takamulletti äh, tota harteillaan seisoo Helsingin keskellä, mutta se, se niin kuva kuvasti sitä, että miten, mä en muista mistä niin kuin Ala se oli kotoisin alun perin. Ja sitten, että Kintaus miten... Kintaus on sen paikan Mikä? Nimen. Kintaus. Kintaus. Ja saattaa Kosta olla, kotoosi. että me taivutettiin se väärisiin jutus, mulle ei vieläkään että, ja se, sit, se, kuva oli peräisin tämmöistä niin vanhasta lehtijutusta, mikä Aaltolasta oli tehty. Että miten, juttu. miten oli kintauksesta lähtenyt poika maailmalle, että New Yorkiin asti oli Kyllä. poika lähtenyt ja tota, sinne opiskelemaan. sitten siinä oli tämä mulletti Aaltola, ja se, niin erittäin kuulin ja maailmaan nähneen 19-vuotiaan niin kuin eetoksella. Mutta mun mielestä kuva, niin kuin Aaltolla on edelleen selkeästi se tyyppi, joka lähti Kyllä. kintauksesta New Yorkiin ja oppi siellä olemaan ja silleen, että no no, et, et maailmalla mennään vähän silleen, että niinku jutut on suuria ja tilaisuuksiin tartutaan ja silleen täällä New Yorkissa eletään ja silleen täällä New Yorkissa pärjätään. Mun mielestä se tiivistyi koko Aaltola aivan mainioon Joo. löytöön. Kyllä. Joo, siis vielä siitä jutusta. Mä, mä sitten, musta oli, se oli erinomainen juttu ja näin, mutta mä, mä olin, silti mä olin vähän pettynyt siihen. Kun no. siellä oli niinku, kuin... Siis me tehtiin, minä ja kollegani Lyytinen tehtiin niin kuin, noin vuosi sitten Aaltolasta juttu. Mm -hmm. Ja siinä oli, käytiin muun muassa emmeistä upiasiaa läpi. Mm -hmm. Aika paljon noita samoja asioita. Ja kumminkin mä tiedän, niin kuin, miten nopeasti me se tehtiin. Ja mulla ei ole tunne, että tästä niin kuin varmaan vielä kuinka monta kiveä olisi kääntämättä ja voisi löytyä vaikka mitä. Niin, niin kumminkin mä olin vähän odottanut, että siinä olisi ollut vielä enemmän paljastuksia. Ja on oikeasti uutta. Siinä ei ole sitä ollut mitään sellaista niin ehkä niin dramaattisuutta, uutta kuin mä olisin ehkä olettanut. Tää oli se pieni pettymys. No heille, mulle kaikki oli uutta siinä. Se Joo. oli aivan, aivan kyllä mainio. Joo, no tota tietenkin sit siinä on, täytyy sanoa ehkä nyt näin, näin off the rec, näin pienellä porukalla voi sanoa se, oh, että... Me ollaan tämän, tosi rekki. <laughs> Laitetaan se rekki nyt pois päältä. Ei, mutta siis voi myös sanoa sen, että altola on ehkä näistä ehdokkaista että kun tietysti kun ihmiset tietää, että me tehdään tätä sarjaa, niin tulee myös paljon vinkkejä ja vihiä ja heitellään, että se katkaa toi ja se katkaa tää. Ja tuntuu, että altola on ehkä sellainen ehdokas, josta tulee eniten äh, erilaisia väitteitä, jotka ovat sitten osoittautuneet, että niiden tueksi ei välttämättä löydy, mm. löydy tota, sitten konkretiaa. Ehkä just sen takia, kun hän on vähän tämmöinen uusi ja erilainen ehdokas, paljon juttuja liikkuu ja sellaista, sellaista, mikä varmaan kuuluu myös, Markonkin tietää, että se kuuluu siihen vaaleihin, että, että tota, kaike, kaikenlaisia, niin kuin ehkä yritetään hämmentääkin tilannetta ja näin. Mutta varmasti joo, siis kaikistahan voisi tehdä monenlaisiakin juttuja ja kaivaa enemmän. Ja se kuva, mikä siinä jutussa Aaltolasta välitty, niin mm. se oli mun mielestä kiinnostava ja hyvä se oli siis tämmöinen heppu, joka oli alunperin just New Yorkissa opiskellut nuorena miehenä psykologiaa. Joo. Ja sitten ilmeisesti jotenkin ehkä pettynyt siihen olaan tai ei halunnutkaan suuntautua sinne. Ja sen jälkeen oli sitten hakeutunut Helsingissä opiskelemaan. Vai Hän oli ajatellut, että hän, tampereella. Okay, tampereella, tampereella, just näin. hän... oli ajatellut, että hänestä tulisi psykiatri, mutta hän niin hylkäsi tämän, Kyllä. tämän suunnitelman. Ja sitten hän, hän päätyi äh, opiskelemaan Tampereella, äh, tota, mä en muista mikä se oli. KV-politiikkaa. KV ja sitten siellähän rupesi saavuttaa tämmöistä niin kuin pikkutähden. Uh, professorit suhtautuu uh, tota, myötämielisesti, koska tietenkin maailma on nähnyt uh, nuori mies varmasti niin kuin hyvä puhumaan ja karismaattinen ja tälleen ja saavutti siellä asemaa. Uh, sen jälkeen niin kuin rupesi se raketti nousemaan. Sitten opintoja Yhdysvalloissa ja sitten sieltä takaisin mm. UPIin, jossa sitten teki hyvin vakuuttavaa uraa Mm -hmm. Ulkopolitiikan tutkijana. Ja sitten siinä oli joku tää, mun mielestä kuulosti vähän, että jossain kerhoissa on niinku dramaattinen veivaus, mutta ei se niin niinku jotenkin pysäyttävältä kuulostanut, että siellä tutkijat riiteli, että kenellä on enemmän jotain lähdemerkintöä jossain Google Scholarissa. Ja, ja sitten jotenkin mystisesti näillä algebroilla tota Altala päätyi putiikin johtoon ää, teijät ilkaisen jälkeen. Ää, tota, mm, se oli hyvä kuvaus. Aaltolasta, joka kuitenkin sitten tämän Venäjän sodan televisioesiintyjien ja sitten tämän viimeaikaisen niin kuin jotenkin vähän silleen, että okei okay, wow, että onpa hänellä lähtenyt aika kiertoradoille toi homma, niin siellä alla kuitenkin on ollut tämmöinen niin kuin aika positiivishenkinen, asioihin tarttuva ulkopolitiikan tutkija ja tuntija ja sitten sille niin kuin vaikutti, että ihan hyvää työyhteisön jäsen ja, ja asialle on omistautunut ihminen. Niin, no hän, on, hän on varmaan semmoinen henkilö, että hän siellä upin sisällä myös niin kuin jakaa hyvin voimakkaasti mielipiteitä. Että, että, että siinä jutussa kerrottiin, että monet koki, että hän toi siihen niin kuin talon johtamiseen semmoista vähän nykyaikaista joustavuutta, ja sitten toiset kokee, ja ehkä siitä jonkun verran näyttöäkin on, että hän on niin kuin tällaisia itselleen läheisiä ihmisiä, kyllä sitten jär, järkkäily, järkkäily niin kuin pesteihin. mutta tota, mä itse asiassa ajattelin sitä tuottaessani, että et, et nämä kaikki pressaehdokkaat, joita me on tähän mennessä ruodittu, niin kaikissa niissä on semmoinen vähän niin kuin, että, että et, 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 et joo, ollaan poliitikkoja ja, ja osataan, niin kuin, osataan joka suuntaan jotenkin ehkä mielistellä, mutta sitten kuitenkin noissa käytännön arjen asioissa, niin ollaan aika sille silleen Kova, kova, otteisia ja tietyllä tavalla niin kuin mennään vähän, mennään vähän niin kuin karmit kaulassa aika monista ihmisistä on myös sanottu, että ei ole kovin miellyttäviä siis kaikissa tilanteissa. Siis ei ole välttämättä kaikki kovin kivoja ihmisiä, mutta sitten mä oon ajatellut, että, niin kuin joissain tilanteissa, kaikissa tilanteissa eivät ole kivoja, mutta sitten mä ajattelen, että niin, mutta kun presidentiksi pyrit, niin eikö meidän kaikki, kaikki tota presidentit ole vähän ollut sellaisia, että heistä sanotaan, että ovat välillä vähän, no, no, vähän mä, sellaisia mun koviksi. On, on hyvä, jos presidentti ei ole niin. kauhean kiva. Niin, me niin, ei se tarvitse olla kauhean kiva. Ei. Joo. Muuta kuin um, pienille lapsille ja koirille. Se pieni myrsky vesilasissa, mikä siitä jutusta tuli, että uh, liittyy tähän Aaltolan ja hänen puolisonsa suhteen alkuun, missä jotenkin matalamielisesti yritettiin vihjailla, että onko tämä nyt alkanut sille, että on vähän edelliset suhteet kesken. Sitten ähm, tota, tästä tuli tämmöinen pieni kuohunta, josta myös mm. jos, äh, muut lehdet kirjoittivat näistä tiedoista. Niin. Mi mi miksi tämä oli siellä jutussa? No, Puolusta itseäsi! No. Puolustan itseäni. Öö, jos no. mä puolustan Sallaa. No niin. No puolustan, mä haluan kuulla, miten sä puolustat. Musta oli niin kuin, mun mielestä sen pointti, kun mä en ollut siis millään tavalla tekemässä juttua, mutta mun mielestä se oli hyvä, että se oli siellä, eikä se pointti mun mielestä ei liittynyt tähän, onko parisuhteet mennyt päällekkäin ja näin, vaan mun liittyi siihen, että kert, puhuko ehdokas totta. Ja mun mielestä se on niin kuin tavallaan ehdokkaan olennainen ominaisuus se, että hänen tarinansa itsestään ja muista asioista ovat niin koherentteja ja pitävät paikkaansa. Ja mm selvästi näkyy, että nyt ei faktat ihan täsmään, niin mun mielestä se pitää kertoa silloin. Jossa kertoo no, enemmän rehellisyydestä no, no, on... kuin tästä parisuhteesta. Niin, että se ei no. ole arvio tavallaan niin kuin heidän... Ei. Niin se tavallaan näissä aina Aina niin kuin mitataan sille, että jos sä itse voimakkaasti tuot omaa yksityiselämääsi julkisuuteen ja vielä nimenomaan niin, että käytät sitä, käytät sitä ikään kuin vaalikamppailussa yhtenä työkaluna. Ja Mä en sano, että se on väärin. Näinhän monet poliitikot toimii, mutta erityisesti siinä tilanteessa, kun on paljon näitä tämmöisiä parisuhdejuttuja ja vähän semmoisia hunajaa vuotavia niin kuin kertomuksia, niin onhan se aika iso kysymysmerkki, että miksi tästä aika niin kuin olennaisesta osasta omaa henkilökohtaista elämääsi on... On niin kuin, kerrottu tämmöinen sepitetty versio. Ja sitten kun tästä kysytään, että eikö nämä nyt ole aika ristiriidassa, nämä mitä meidän tiedot ja sitten nämä, mitä on kerrottu, niin sitten sit tulee sujuvasti vaan niin kuin, uusi versio, joka sitten kerrottiin, että se ei meillä ollut semmoinen mikään niin otsikotason asia tai että se olisi ollut jutussa mikä iso tai meidän mielestä tärkein asia. Mutta mm -hmm. en sinänsä yllättynyt, että iltapäivällä. Joo, joo kyllä mä sitten senkin. En mä, niin kuin, en mä yritä tässä nyt jotenkin, siis Hesariahan syytetään monesti silleen, että meillä on jotenkin pää niin syvällä omassa perseessä, että ei eteenpäin. Se ei ole totta. Nauttikaa mielikuvasta. Tota, äh, siis, et en mä, niin mun totta kai ihmisiä kiinnostaa, monia ihmisiä ei kiinnosta mikään, mitä Aaltola on ikinä sanonut mistään ulkopolitiikasta, vaan heitä kiinnostaa ihminen, joka tulee Suomen mm. presidentiksi ehkä ensi vaaleissa. Ja kyllä mun mielestä on ihan fine ja ei sitä tarvitse mitenkään puolustella, mutta mm, mennään eteenpäin. Nimittäin sitten kun äh, tota, teillä alkaa tehdä mieli äh, oksilla ja kävyillä maustettua kiljua ja lähette <coughs> sen vuoksi lahtelaisiin kellareihin <coughs> uusimatsikavereiden kanssa 3D-printtaamaan sarjatuliaseita. En tiedä, no niin. Oli vähän mauta. Joo, sitten otatte äh, jostain tota, muovimukista huikat sitä kiljua. Äh, ja tota, ehkä haistelette liimaa, jos, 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 sille päälle sattuu. Sitten ää, siellä sitten tunkkaisessa kellarissa muille klanipäälle kertoo juttuja, niin mitäs tota heille kerrotte? Mä voin aloittaa, koska mulla on hyvin lyhyt. Ja me puhuttiin tästä ennen, tota, äh, kun aloitettiin nauhoitus. Mulla on nimittäin ollut koko mun elämän semmoinen ongelma, mitä moni ei usko, että se on totta, koska mä oon tämmöinen hirveä hölösyy ja lörppä sitten niin kuin selvästi aivan supertäynnä itseäni. Mutta että mun on ollut aina hirveä vaikea mennä juttelemaan vieraille, esimerkiksi juhlissa ja tällaisissa. Ja tota, se on niinku, mulla on hirveän kova kynnys myös niin kuin se on ehkä nuorena vaivas silloin, kun yritti löytää tyttökaveria näin. Ja sitten jotenkin se pelotti ihan kauheasti mennä kenellekään naiselle juttelemaan. Ja tämä oli vielä aikaa, jolloin internettiä ei ollut, joten että se oli niin tavallaan, että siinä oli sun ainoat mahdollisuudet, että uskallat avata suus, mitä mä en kyllä uskaltanut. Ja tota, sit nykyään se näkyy sillä tavalla, että kun toimittajana tai tämmöisenä, niin kuin varsinkin tämmöisenä toimituksen pikkunilkkinä, eli pikkupoona, joutuu joskus käymään tämmöisenä niin kissaristiaisissa. Ja sit siellä se tehtävä voisi kuitenkin tavallaan mennä turiseen kaikennäköisille tärkeille ihmisille. Ja mä, mua pelottaa se, tai mä en jotenkin, ei se pelota, mutta mä en jotenkin jotenkin tästä tuntuu hirveän vaivalloiselta ja näin. Ää, rakas ystäväni Salla on tänään <coughs> luvannut, että hän, ää, kun tänä iltana on Helsingin Sanomien kirjallisuuspalkintojuhla, ja, jonne tota, olemme menossa, niin Salla kouluttaa mua ää, tänään minglaamisen jalossa taidossa. Tästä ei kyllä hyvä seuraa. Mutta mä pyytäisin kuulijalta vielä sen, että jos teillä on samanlaista tämmöistä jännää ujoutta ja sitten olette jollain tavalla päässeet siitä yli ja nyt olette semmoinen niin kuin velmu vedessä, niin lähettäkää tulemaan vinkkiä mulle, että miten, miten, tässä asiassa voisi itseään harjaanuttaa. Mm. Uh, osoitteet on at Tuomas peltomaki someissa ja sitten sähköposti löytyy tuomas.peltomäki ja puhelinnumerokin on Twitterin biossa. No niin. Voi soittaa. Moi vitsi, meille tulee hyvä koulu. Kerrotaan sitten ensi kerralla, että miten se meidän koulutus sujui. Näin avaat keskustelun. Hyvä. Ö, olin juontamassa kirjamessuilla presidenttipaneelia ja tuota, putin seuraamassa. Olet ol... kyllä todella hyvä juontaja. Oi, kiitos. Ja siellä oli sit, se oli minusta aika kiva, kiva idea, vaikka olin itsekin sitä jopa kehittämässä, että pyydettiin noilta... Ehdokkaalta etukäteen kirjoja, että mikä kirja on niin kuin, muuttanut omaa ajattelua ja maailmankuvaa ja, ja opettanut vallasta, että saivat useammankin kaksi kirjaa siellä esitellä ja, ja tota, perussuomalaisten ehdokas Jussi halla ää, valitsi ä, saman kirjan molempiin kysymyksiin ja se oli siis tämä vuonna 1984 ja sitten, äh, sitten tota, hän, hän perusteli sitä omaa valintaansa ja sitten minä siinä tyytyin, tyytyväisenä jotenkin ajattelin, että niin minähän olen myös lukenut sen kirjan. Ja sitten mä rupesin miettimään sen paneelin jälkeen, että mitä, se, on. mitä siinä kirjassa tapahtui. Ja sitten tajusin, että en mä ole sitä lukenut. Ja menin ruoskimaan itseäni. Tosi Ville Blofield samassa paneelissa myönsi ja oli myöntänyt Ylen jossain aamutelevisiossa, että hän ei ole lukenut tuntematonta sotilasta very bad, mutta, mutta mä sit tartuin tähän. Mä ajattelin, että no niin, että mm. nyt mä luen sen 1984 ja mä oon siinä ää, eräässä kirjapalvelussa kohdassa 75 prosenttia lukenut, että mä en ole ihan päässyt loppuun vielä, mutta musta se on, on kyllä aika nerokas ja se on kirjoitettu vuonna 1949, kertoo siis maailmasta, jossa ää, siis niin kuin fasistinen ää, hallinto tavallaan ää, pyörii ja isoveli valvoo ja no, en selosta sitä tarkemmin, mutta, mutta tämä kirja kyllä toimisi – tai siis voisi kuvitella, että se olisi kirjoitettu vaikka kaksi vuotta sitten. Se on ihmeellisen toimiva tässä ajassa. Suositukseni on 1984. Okei, saanko piki pikibägetä tuohon, eli hypätä no niin, kyytiin. Hyvä. Mä oon suositellut tätä podcastia aiemminkin, mutta nyt kun innostuitte tästä Sallan kertomuksesta, niin mä suosittelen sitä – uudelleen. Uh, tämmöinen kuin Past, Present, uh, Future. Tämä on podcast, jossa uh, tämmöinen mm, Oxfordin professori nö nö nö, uh, keskustelee uh, hyvin korkealentoisista, hyvin niin kuin äärimmäisen korkealentoisista asioista yleensä, mutta tämä on semmoinen, joka on löytänyt nyt ilmestymisaikaan vuosi, kerran viikossa tullut jakso, niin se on löytänyt semmoisen oman rytminsä. Siellä on niin hyvää kamaa äm, siitä monennäköisistä ajatuksista, esseistä, teorioista, mit, mitkä vaikuttaa tällä hetkellä maailmassa. Paras jakso, mitä tässä podcastissa on tullut, ää, käsitteli George Orwellia. Ja sitten ää, Orwellin ää, esseetä The Lion and the Unicorn, jossa Orwell – selittää sen, että miksi fasismi ei ikinä rantautunut Britanniaan. Okay. Ja mä en tiennyt, että Orwell, joka on saanut tämän just tavallaan tämän teini niin teinimaineen tämän mm. 84 vuoksi, niin mä en tiennyt, että Orwell on näin syvällinen ja näin nero kuin mitä tässä esseessä käy ilmi. Ja sitten tämä käsittely, tämä podcast on ihan todella hyvä. Past, Present, Future ja sieltä jakso A History of Ideas George Orwell. Okay. Hyvä. Ja Marko. Joo, mä voisin, mä just luin loppuun. Tota, mä oon, kuten kaikki tämän podin kuuntelijat tietää, niin mä oon tämmönen suuri New York Timesin ystävä, jopa vähän sairaaloisestikin välillä olen ollut kiinnostunut New York Timesin historiasta, ja musta on niin kuin lehtien historiata kauhean kiehtovia Nyt on ilmestynyt uusi tämmönen, niin kun, tää on niin kuin kahden viime vuosikymmenen New York Timesin historia, sen nimi on The Times, ja kirjoittaja on tämmöinen kuin, nyt mä hukkaamaan sen hepun nimi, Adam Nagourney. Itsekin toimittaja ja tämä on niin kuin todella huolella tehty tämmöinen niin kuin New York Times-lehden historia parita viime vuosikymmenen ja haastelu valtava määrä lehden päätoimittajia ja pomoja ja toimittajia ja kustantajia ja kaikkia muita. Ja ja tosi hienosti tehty ja tosi kiva lukea, lukea niin kuin toimittajakollegoiden sähläyksistä ja kaikkea kaikista <coughs> ongelmista. Mutta jotenkin niin kuin piristävää tässä on se, että niin kuin jotenkin New York Times on ollut tässä niin kuin digitaalisessa murroksessa niin kuin varmaan vielä syvemmällä kuin syömissä ongelmissa kuin Hesari. Ne on ollut ihan niin pihalla. Ne on ollut ihan, Se on, Joo, on ihan konkurssikypsä, ja niin kuin ne oli silleen niin kuin jo heittämässä tiskiin, ja kaikki ne keskustelut siitä, miten koitetaan niin toimittajille sanoa, että meillä on myös tämä, niin kuin Internet. Newyorktimes.com, tämmöinen internet. Ja tota, ei se, sitten jossain vaiheessa heidän niin nettiyksikön siirrettiin toiseen rakennukseen, kun se ärsytti liikaa. se oli niin kuin täysin, niin se ei, niin kuin, niille ei ollut, niin kuin, oli, niin kuin, se ei ollut, niin kuin, se ei ollut niin kuin muutosvastarintaa, vaan niille ei, niin kuin, ne ei niin kuin yrittänyt tehdä mitään. Ja sitten tota... <tys> ja sitten siis, niinku miten, lit, miten niinku hitaasti tämä niinku lähti siellä liikkeelle. Ja sitten se oli oikeasti se lehti, oli niin kuin, se oli, konkurssi käytännössä konkurssikypsä, että ne joutui joltain siltä meksikolaiselta miljardööriltä vippaamaan rahaa, että pystyy sulle palkat maksamaan. Ja, ja sitten miten niin kuin hämmästyttävän nopeasti ne sitten kumminkin onnistuu kääntämään sen. Ja niillähän on niin kuin yli 10 miljoonaa nettitilaajaa nykyään ja se on niin kuin megalomaaninen menestys. Mutta tota, se jotenkin piristi minua, kun luki, miten kusessa nekin oli. Sävi. Okei, okay, äh, siinä kaikki tällä erää. Äh, kiitos Marko Junkari. Kiitos. Kiitos Salla Vuorikoski. Kiitosta. Äänen ja kuvan ja kaiken muun meille tekee tällä viikolla Mikko Peura ja puolivälistä eteenpäin minä, koska Mikon täytyy häipyä tota, lasta hakemaan päiväkodista, joten editistä ja, ja äänisäädeistä saatte nyt syyttää sitten mua. Eikä, sa, sa, saan, saapa nähdä ilmestystä ja loppua saa ollenkaan. ollenkaan. <laughs> tota, hei, um, hoitakaa ne pikkujouluasiat kuntoon. Please katsokaa sähköpostianne, siellä pitäisi olla, laitatte hakuun uutisraportti. Niin löytyy tarvittavat tiedot. Ja äh, tota, sillä tavalla, että me kuullaan taas ensi viikolla. Näin se on. Ui.